Ja. Naps, naps. Sillä on kyllä toi kaula, se on kuin kerenukki. Kirahvi antilooppi. Moi. Ihan hyvin saalistaa. Saalistaa. Varmaan viikon päästä rupeaa puremaankin. Pureehan sen tonikäiseksi ihan hyvin. Mitä enemmän sä viet sen suusta sitä vielä. Hienoa. Hyvä pari. Oi, mikä tommonen. Mukaan, oi tyttö. Hyvä. Lomitte! Hyvä, pitää vissiin vähän kahden paloa tehdä. Vähän näyttää sillä.